Soittaa puhelimella Jumalan tahto on, että elät terveenä, yltäkylläisyydessä, rauhassa, tulevaisuudessa ja toivossa, etkä kärsisi. Tässä on perusselitykset siitä, mistä kärsimys tulee ja kuinka pelastua, perustuen Jumalan sanaan Raamatussa, kun ensimmäinen ihminen Aadam teki syntiä vastaan Jumalan tahtoa. Hänen kauttaan ihmiset perivät synnin ja jatkoivat syntiä, ja synnin palkka on kuolema. Ainoa tapa, jolla Jumala voi tehdä sovinnon ihmiskunnan kanssa, oli ottaa ihmisen synnin rangaistus päälleen. Siksi Jumala lähetti poikansa Jeesuksen Kristuksen maan päälle. Hän syntyi ruumiissa, jonka Pyhä Henki siitti neitsyt Marian kautta, ei tehnyt syntiä, teki hyvää ihmisten keskuudessa. Osoitti paranemisen, vapautuksen, ylösnousemuksen merkkejä ja ihmeitä, sanoi ja osoitti kuinka meidän tulee elää. Hän kärsi ristillä puolestamme, maksoi verellään syntiemme rangaistuksen, kuoli. Haudattiin, nousi 3. päivänä, kannettiin ylös taivaaseen, hän elää ja palaa takaisin. Työllään ristillä Jeesus Kristus sovitti meidät Jumalan kanssa, lunasti meidät perkeleestä, vanhurskasi. Antoi meille pelastuksen ja iankaikkisen elämän, vapautti meidät kivusta, sairaudesta, kärsimyksestä, kirouksista, antoi meille Pyhän Hengen avuksi, lohdutukseksi meitä. Johdattamaan meidät pyhitettyyn elämään Jumalan suojeluksessa. Hyvä uutinen on, että Jeesus Kristus tuli, teki Jumalan tahdon, antoi henkensä, jotta sinä todella eläisit ja kun lähdet tästä maailmasta. Iankaikkisen kuoleman sijaan saisit iankaikkisen elämän yhteydessä Jumalan kanssa, jos uskot ja otat tämän vastaan. Iloisia uutisia sydämessäsi, Jumalan armosta sinusta tulee Jumalan lapsi. Ja voit pelastua syntiesi rangaistuksesta, kuolemasta ja kärsimyksestä, jos lähestyt Jeesusta Kristusta vilpittömällä rukouksella, lyhyellä rukouksella, sanot sen rauhassa, uskossa. Puhut Herralle sydämestä, hän kuulee sinua. Jeesus Kristus, tunnustan ja olen kirjoitetun kanssa samaa mieltä, että olen syntinen, kadun ja sanon irti synnin. Uskon, että sinä olet Jumalan poika, joka kuoli kaikkien puolesta ja minun puolestani, minun syntieni tähden ja Jumala herätti sinut kuollut. Ole minun Herrani, ohjaa minua, hallitse minua, elämääni, terveyttäni, perhettäni, kaikkea, mikä on minun. Kiitos ja kunnia sinulle Herra Jeesus Kristus. Jos olet tehnyt tämän sydämestäsi, vilpittömästi, sinusta tuli Jumalan lapsi ja saat pelastuksen ja iankaikkisen elämän lahjan, Pyhä Henki on tullut sydämeesi, täytti sen Jumalan rakkaudella. Auttaen ja opastaen sinua jättämään vanhan syntisen elämäntapa ja aloita uusi, rukoilemalla Herralle, luukmalla pyhiä kirjoituksia Raamattua, yhteyttä muiden uskovien kanssa Pyhän Hengen ohjaamana. Tämä kutsu on osoitettu kaikille maan päällä oleville ihmisille, jokaisen ihmisen tulee ottaa se vastaan mahdollisimman pian, koska Raamatun ennusteiden mukaan Jeesus Kristus tulee pian taivaaseen ottamaan kansansa kuolleena ja elävänä, uskoen heidän sydämissään olkaa yhdessä iankaikkisesti, turmeltumattomissa ruumiissa. Ja silloin Jumalan viha, joka ilmenee erilaisten kärsimysten kautta, hallitsee maan päällä. Joten tee tämä valinta mahdollisimman pian ja rohkaise rakkaitasi tekemään sen, jotta olette yhdessä ikuisesti eikä kuolema koskaan erota teitä. Kiitos ja kunnia Jumalalle.